päästiin pelikseen päällä. Kumpi vastaa, se on Tomas Jemmas valmiina. Siellä on 3 vuoden pommit jo. Ei mulla mitään. Miten mä ajan kohta tästä materiaalista? Minun siellä on tällä. Joo. Ei oikein jaksa tämmöistä. Silloin kun oli nyt kun korissa on nyt oli. Niin joo, joo, joo. Järjestäjät sanasit. Ja toisaalta kyllä näkyy paljon, niin pitäisi noilla paljon, mutta ylipäänsä ne kontrolloista saa käydä läpi aivan. Kato 15 menee peliin. Se on niin, että joo. 2 vuotta vai 4 vuotta sitten on seuraavaista yli pikasapäivissä. Ei ole vielä syksy alkanut. Niin, mutta kyllä sitä saakin alkaa. Siis sehän ei ole oikeastaan pitkään. Pelaa mikstejä ihan säännöllisesti ja niin kuin vähän silleen, että onko se edes 2. Totta kai ja sitten. Sen verran ilman antanut luvassa. Oli, oli välillä.
Huomautan, että kaikki tämä menee internettiin, mitä te puhutte. Selvä. Niin sanoin. Minä tuodaan Jumalalle kunniaa. Joo, jos mä saan aloittaa sitten, kun Petri Saharisen piti olla tässä seisomassa tai istumassa ja kertoo, että miksi täällä tänään ollaan. Mutta hän on saanut eilen tietää, että hän sai peruutuspaikan silmäleikkauksen tällä päivällä ja hänen molemmat silmät on leikattu tänään. Eli hän piti olla vaan tarkastus, mutta koko oppe. Mutta hän lähetti kovasti terveisiä ja vannoi olevansa rivissä taas ensi tiistaina. Eli tervetuloa tähän kauden avajaisiin. Nyt meillä on semmoinen pieni poikkeus, että tai tähän tehty, että tähän astihan tätä on tehty täysin talkoina, mutta kun nämä seinät maksaa, niin meillä on tämmöinen toivomus pienestä 2 euron. Joka on vapaaehtoinen maksusta aina, kun tämä kaikki järjestetään. Tämä on shakin kulttuuri ja kova työ tekee taustavoimat koko ajan. Että ollaan taas seuraava tiistai. Ja toivon, että hiljaksiin siitä saataisiin tänne. Kaikki raha menee Shakkiliitolle sen osuuteen tästä vuokrasta, mitä tästä vastaan. Tähän kerran, mutta niin kuin sanoin, tämä on vapaaehtoinen. Nyt on aika mennä päivä epistolaa. Meillä on herra Korchnoi. Miten mä sanoin hienosti? Sir, the stage is yours. No niin, kiitoksia. Mä oon kasannut tästä tuommoista aika tukevaakin kalvosettia oikeastaan. Ja sitä kasaamista helpotti se, että kun tuossa seuraavassa Suomen sakissa on sitten 20 sivua Korchnoin kirjoittamaan, niin joutuu sen sitten ehkä lukemaan tai skippaamaan, kuka miten haluaa. Materiaali oli valmiiksi aika paljon. Sitten minulla on tuossa toisella koneella muutamia pelejä poimittu. Meillä on nyt hirveän paljon niin hieronnut läpi. Mutta katsotaan muutamia helmiä ja meillähän on täällä hyvää pelivoimaa sitten koneen tuonnassa. Tähän avuksi myöskin. Korchnoi oli mulle semmoinen niin kuin lapsuuden sankari. Shakki-esikuva, jonka syystä tai seurauksesta mä oon pelannut ranskalaistakin sitten vuodesta 79 lähtien. Käytännössä ne oli se Spassky-ottelu 77 ja sitten 81 MM-ottelu tietysti, jotka sattui sinne mun nuoruuteen sopivasti. Ja mä oon kerran tavannut Korchnoin livenä. Meillä oli Eurocupin ottelu. Silloin kun sitä pelattiin niin kuin yksittäisinä otteluina, tai silloin se oli sellainen välivaihe, että siellä oli niin kuin 4 joukkuetta, joista voittaja meni jatkoon. Ja meillä oli Volmak Rotterdam vastassa, ja Korchnoi opetti Petri Kekkiä tuossa Grünfeldin puolustuksessa hyvin asiallisesti. Meillä on tapana nuorempia opettajia, ja siinä yhteydessä tuli paiskattua kättä. Tilaisuus kerran oli. Saanko keskeyttää? Mulla on valokuva Lutsernista, siis 82. Leena Laitinen, Viktor Korchnoi ja minä. No niin. Mutta kunhan mä nyt löytäisin sen. Aivan. Muutamia kuvia kanssa itse otettu silloin. Se on joku 93 tai joku tämmöinen. En ottanut niitä nytten mukaan. Viktorista löytyy hyvin raflaavia kuvia myöskin matkan varrella. 85 vuotta tuli täyteen ja katsotaas mitä löytyy. Mulla on tämmöinen niin kuin pähkinänkuoressa ensin ja vähän niin kuin siitä urakehityksestä. Sitten mennään niin kuin pala kerrallaan pidemmälle ja eri lähteitä. Kirjojahan löytyy aika hyvin Korchnoista ja kirjallista materiaalia. Sikäli niin kuin kiva. Hän voitti noin 220 turnausta, ottelua ja joukkuekilpailua, mikä on tietysti mahtava määrä, kun ajatellaan, millä tasolla hän on pelannut. Ja pelasi 19 MM-ehdokasottelua, joista voitti 13. Mitä voi pitää erittäin hyvänä prosenttina. Ja pelasi MM-ottelussa, nyt kun lasketaan ne 2 varsinaista MM-ottelua Karpovia vastaan, niistä 50 peliä. Eli toinen kesti, se 78 Bagion ottelu kesti 32 peliä ja päättyi siis 6-5 voittoon Karpoville. Ja sitten se oli 18 peliä
sitten se 81 Meranon ottelu, jossa sitten Karpo oli ylivoimainen 6-2. Puhuttiin Meranon teurastuksesta niin aikoihin. Ja 251 peliä MM-ehdokasotteluissa, mikä on, jos alkaa niin ajattelee lukuna, niin se on kova. Ja se on hieno. Kortsi noin tuon elämänkerran Chess is my life mukana tulee CD, missä on joku semmoinen 4500 turnauspeliä. Yli 5000 löytyy tietokannoista. Ja on laskeskeltu, että kun pannaan sitten kaikennäköisiä näytösotteluita ja muita mukaan, niin ehkä semmoinen 20 000 peliä kaiken kaikkiaan. Se on pelattu niin kuin vakavamielisesti tai puolivakavasti laudan ääressä. Kun nyt, eli 85-vuotiaaksi se pelasi ihan, niin kuin, ei nyt ihan viimeistä paria vuotta enää aktiivisesti, niin 65 vuodelle toi 5000 turnauspeliä tarkoittaa 80 turnauspeliä vuodessa. Ja jos tuon 20 000 jakaa ajan jakson, niin se on yli 300 peliä vuodessa 65 vuoden ajan. Niin, ainakin mun omien pelien kanssa se on päässyt vasta just 1000 peliä, siellä on nopeensakin pelejäkin mukana. Kirittävää. 10 kertaa hän oli sakkiostari ehdokas ja 78 hän sitten sai tuon itselleen. Kuvan Amsterdamista vuodet 72, jolloin myös jo 41-vuotias ja tukka jo harventuttu. Vanhin Kortsnoin voittama suurmestari on 1889 syntynyt Levenfish. Ja nuorimmat on olleet Carlsen ja Caruana, jotka on syntynyt 1990 ja 1992, eli voitettujen suurmestareiden ikäero on 103 vuotta. Sitäkin ennätystä saa yrittää rikkoa hetken aikaa. Mulla ei ole suurmestareista voittanut, mutta on 3 suurmestaria voittanut koskaan missään pelissä. Kortsnoi voitti kaikki 8 maailmanmestaria Botvinnikista Kasparoviin. Koko sen joukon ja pelasi Kramnikia vastaan 15 peliä ja Anandia vastaan 17 peliä, mutta niistä ei yhtään voittoa tullut, mutta hyvää yritystä joka tapauksessa. Sitten jos ajatellaan niin kuin ikäpolvia yli 40 vuotta nuoremmat, eli 71 ja jälkeen syntyneet varten otettavia suurmestareita, joita hän on voittanut, se on tämmöistä Gelfand, Ivanchuk, Xi,